Tervetuloa taas tässä Vixensin uutispaketti ja tässä jaksossa videossa kerromme muun muassa näistä aiheista. Tervetuloa mukaan! Ylle puettavien robottiapulaitteiden kehitys on edennyt harppauksin. Esimerkiksi Italiassa on suunniteltu ja myöskin luotu erittäin innovatiivisia, mielenkiintoisia ratkaisuja. Italiassa luodut sähkömoottoreita ja tekoälyalgoritmeja hyödyntävät exoskeletonit on tarkoitettu valmistavaan teollisuuteen. Ja näiden laitteiden kerrotaan vähentävän fyysisesti raskaiden töiden kuormitusta jopa 40 prosentilla. Ja lisäksi vähentävän täten työperäisestä rasituksesta johtuvia vammoja sekä työtapaturmia. Tämän päälle puettavan robotti-exoskeletonin prototyypin testaukset ovat vielä kesken, mutta markkinoille tämän teknologian arvioidaan kypsyvän valmiiksi muutamassa vuodessa. Monenlaisten koljetus- ja yhteistyörobottien käyttö on lisääntymässä. Mutta vaikka tällainen robotti olisi kuinka hyvin ohjelmoitu tai varusteltu, se ei näe kaikkea tai kaikkialle. Ja vaikeissa paikoissa tästä voi tietenkin syntyä ongelmia tai jopa haavereita. Raisin yliopiston tutkijat ovat kehittäneet tällaisen Man in the Loop-järjestelmän, jossa järjestelmä oppii jatkuvasti päivitetyistä tiedoista sekä kokemuksesta tämmöisen käänteisen vahvistusoppimisen avulla. Eli käytännössä siis ihmisen avulla. Ja innovaation kerrotaan parantamaan tämmöisiä melko vakiintuneita liikkeen suunnittelutekniikoita roboteissa, joissa on paljon liikkuvia osia ja niveliä. Australiassa on otettu käyttöön kasvojen tunnistusteknologiaa kaupoissa. Paikallisen selvityksen mukaan ainakin kolme australialaista kauppaketjua käyttää kasvojen tunnistusteknologiaa niin sanotusti tappioiden vähentämiseen, eli käytännössä varkaustapauksien ja muiden epäilyttävän toiminnan ehkäisemiseen. Ihan tavatonta tällaisten systeemien käyttö ei oikeastaan ole. Kerrotaan, että muun muassa isoilla pelikasinoilla on käytössään vähän vastaavanlaisia systeemejä. Tämä ulostulo on kyllä melko mielenkiintoinen, sillä kyse on kyllä hyvinkin arkisesta ja tavanomaisesta käytöstä, kun puhutaan myymälöistä ja kauppojen valvonnasta. Lohkoketjuteknologia voi mahdollistaa tulevaisuuden hybridiilmailun, näin kertoo brittiläistutkimus. Eli kyse on siis siitä, miten voidaan mahdollistaa, seurata, hallinnoida lentoliikennettä, jossa on mukana sekä perinteisempää lentoliikennettä että semmoista uuden tyyppistä, jopa miehittämätöntä lentotoimintaa kaupunkialueella, kuten esimerkiksi drooneja, lentotakseja ynnä muuta. Ja tutkijoiden mukaan avain tähän näyttäisi olevan lohkoketjutyyppinen tiedon jakaminen. Tällaisen hybridi varmistaminen ja onnistuminen ei itse asiassa ole mikään ihan pieni juttu. Esimerkiksi pari vuotta sitten julkaistun raportin mukaan hybridi käyttöönotto Isossa Britanniassa lisäisi talouteen yli 42 miljardia puntaa vuoteen 2030 mennessä. Ja summa koostuisi muun mm. muassa kustannusten laskusta, tuottavuuden kasvusta sekä kokonaan uusista työpaikoista. Ja lopuksi eräs kesän kiinnostavimmista terveysuutisista. Tutkimuksen mukaan nimittäin miehet voivat hyötyä oluen juomisesta. Tai oikeastaan hyötyinä ovat mahasuolikanaviston mikroorganismit, joita voi olla jopa triljoonia, mutta jotka itse asiassa kaikki vaikuttavat koko kehon terveyteen. Tutkimusten mukaan nimittäin mitä enemmän tällaisia bakteereja vatsasta löytyy, sitä pienemmät mahdollisuudet ihmisellä on sairastua kroonisiin sairauksiin, kuten sydänsairauksiin tai diabetekseen. No miksi sitten olut? No oluessahan on muun muassa polyfenoleja sekä käymisessä syntyviä mikroorganismeja. Sillä taas puolestaan ei ole väliä, onko kysymyksessä alkoholiton tai alkoholillinen olut, mutta nämä tutkijat suosittelevat, että pidettäisiin se määrä kuitenkin minimissään, ehkä yksi korkeintaan pullo päivässä ja mielellään alkoholitonta. Tässä oli aihe tällä kertaa. Kiitos katsomisesta. Muista tilata kanavan ilmoitukset. Tässä oli tämän kertaiset aiheet. Kiitos katsomisesta ja muistahan tilata kanavan ilmoitukset. Saat kesälläkin tiedon aina meidän uusista julkaisuista. Moi!